Ennen kuin me mennään seuraavaan kokonaisuuteen, niin mä pyytäisin jokaisesta maakunnasta yhden edustajan tänne paikalle, tänne eteen. Eli löytyisikö Etelä-Karjalasta vaikka Moona sieltä? Ja sitten Etelä-Pohjanmaalta on varmaan Eija vielä paikalla, eikö sokin? Onko? Tai onko Etelä-Savosta paikalla ketään? On, sieltä tulee, kyllä, joo. Sitten Kainuu. Olen ainakin tänään nähnyt Kainuulta. Noin, hyvä, kiitoksia. Sitten Kantahäme on ollut paikalla tänään. Juu, siellä on ainakin Jari on paikalla, vai kumpi tulee? Satu oli tulossa, selvä, Satu tulee paikalle. Sitten Keski-Pohjanmaa olen myös tavannut tänään täällä paikalla. Nyt pohtii, että mitä ne nyt ryhtyy tekemään. Keski-Suomi. Joo, löytyy sieltä. Kymenlaakso. Ninni on jossain, eikö sokin? Lappi. Kukas sieltä tulisi? Hyvä, kiitoksia. Pirkanmaa. Pirkanmaa. Hanna tulee sieltä. Pohjanmaalta ei ole. Onko Pohjanmaalta ketään? Täällä on monta. Ei kun oikea Pohjanmaa. Pohjanmaat on ne. Niin. Ei Keski eikä Pohjois, vaan nyt ihan Pohjanmaa. Pohjois-Karjala. Hyvä. Hienoa. Sitten Pohjois-Pohjanmaa. Leikki-Pohjanmaa. Pohjois-Savo. Oli paikalla vielä. Päijät-Häme. Onko Päijät-Häme? On siellä. Sitten pääkaupunkiseutu on paikalla, kyllä. Uusimaa. Juu, olen nähnyt. Varsinais-Suomesta, mä luulen, että teillä taisi jo heillä ne kulkuyhteydet taisi olla sellaiset, että he ei. Ei on, joo. No niin, tässä on hieno rivi. Ja pohtivat, että miksi heitä on kutsuttu tänne. Otatte. Joo. Se varsinais, joo. Hyvä, no niin. Viralliset kiitokset. Anteeksi, Satakunta oli vielä kanssa listassa, joo. Hyvä, että oikein hyvä, huomaatte itse, että ketä puuttuu. Mahtava joukkue. Täällä on nyt yksi edustaja per maakunta tällä hetkellä, mutta täällä on valtava kehittäjien verkosto takana. Eikö näin? Joo. Te olette tehneet todella mahtavaa työtä. Ja työ toki tietysti jatkuu edelleen. Ja THL Lapeväki haluaa kiittää teitä tästä yhteiskehittämisen taipaleesta. Ja sitten mä ajattelin, että Aino ja Katriina voisi tulla tänne myös. Ja silloin oikeastaan, kun suomalaiset ne jää pohtimaan, taikka ne tarvitsee vähän vahvistusta, taikka, miten mä sanoisin, pitää vähän vuntsata ja tarvii voimia, niin suomalaiset juo kahvia, väkevää kahvia tai väkevää teetä, eikö näin? Eli keittäkää kuppi kuumaa, kun te teette yhteenvetoa tuloksista ja kun te mietitte, että miten me sillataan tämä seuraavalle vuodelle ja seuraavalle vuosisadalle. Eikö näin? Eli Katriina ja Aino antaa teille pienen paketin. Ja lämmittää, miten käy.
Niin, eli lauletaanko me kaikki? Joo, lauletaan. No niin, kuka sä aloittaisi, että paljon kiitoksia. Paljon kiitoksia. Hyvästä yöstä kiitoksia. Paljon kiitoksia. Kiitoksia.